relaxing at the lake. Season 3, episode 5. Päivystävä kojottelu-ahvistuksen tunnelma. Mut ei pysy kurssissa, jos ei oo ollut. Energy drink. Finnish energy drink. Off. Päivystävä palomies. Need more flaps. Kyyrä. Öppnäpö bokseen. Öppnäpö. Arvidar. Arvi. Hauki. Poimita. Evana meillä on tala ringlessa ja... Never buy this shit. Then we have with our mehu. And here we got the today's biggest fish. 1 point. For at this moment. At this moment. 1.6 kilograms hauki. Harvin jättebra. Nyviska. Now we. All done. Oh yeah. Minkota. Wait there. Bischofshofen. More plebs. Harvi.
kuvaa. Linnut laulaa. Tuolle kato enää ketä. Ihan tyhjä. Sinne voisi mennä ottaa pissi. No, nurkille lepää. Niin, näin. Ketäs te ootte? Oulaneuvoksi. Niin, oho. Oho. Onko hyvä lepää? Oho, sippadaidaan.